BusinessLens on johtamisen ja päätöksenteon tukemiseen kehitetty järjestelmä, ja tässä käydään tiivistysti läpi sen keskeisimmät ominaisuudet. BusinessLens käytännössä kerää, jäsentelee ja visualisoi ja jakaa erilaista dataa. Käytännössä dataa haetaan erilaisten rajapintojen kautta tällä hetkellä yli 50 eri lähteestä kerran yössä. Se saadaan kyselylomakkeiden kautta, manuaalisesti syötettynä tai Excelistä ladattuna, tai sitten robotti voi käydä verkkosivulla hakemassa haluttua dataa. Kaikki data tallentaa omaan tietokantaan, jolloin datoja voidaan hyvin vapaasti yhdistellä keskenään ja myös operoida esimerkiksi tekoälyn keinoin. Visualisointi tapahtuu dashboardeilla, joita voi olla sitten lukuisa joukko, ja tämä vasemmanpuolen menu voidaan sitten organisaatiokohtaisesti määritellä ihan halutun tapaiseksi, eli se voi noudattaa sen organisaation omaa ajattelumallia ja terminologiaa, ja sitä kautta saadaan sitä tutun oloinen kaikille. Ja sitten näitä näkymiä voidaan jakaa eri tavoin, eli voidaan käyttäjäryhmittäin määritellä, kuka näkee mitä, ja voidaan myös ihan julkiseksi määritellä haluttu näkymä yhtä lailla. Kaikki lähti oikeastaan siitä, että haluttiin visualisoida digitaalinen asiakaspolku, ja tässä nähdään nyt sitten, että tietyllä aikavälillä kaikissa näissä digitaalisen median kanavissa, missä organisaatio operoi, niin tuodaan ne tähän yhteen kokonaisuuteen ja nähdään, että montako näyttökertaa on kertynyt sen oman viestinnän kautta, ja sitten miten se viestintä on herättänyt tunteita, eli sitoutumista, tykkäyksiä, klikkauksia, jakoja, kommentteja, ja miten sitten se viestintä on konvertoitunut verkkosivun kävijöiksi ja sieltä myynniksi. Tässä esimerkkinä Shopifyn myyntikanava. Tällä hetkellä Shopify lisäksi tuetaan muun muassa WooCommercea ja useita matkailun varausjärjestelmiä, ja löytyy myös rajapinta sen myyntidatan vastaanottamiseen, eli se voidaan tuoda mistä järjestelmästä tahansa sitten asiakkaan omilla keinoin. Ja viimeisessä vaiheessa sitten asiakaspalaute, johon tuodaan julkista lähteestä Google Business Profilesta, minne kertyy asiakaspalautetta, tai sitten tämän järjestelmän kyselyllä tehdyistä asiakaspalautteista ne voidaan tuoda tänne yhteenveto. Mutta tässä yhteen näkymään on saatu koko asiakaspolku kerralla visualisoitua, ja on sitten helppo lähteä tutkailemaan näitä siirtymiä näiden asiakaspolun eri vaiheiden välillä, joskus sieltä löytyy jotakin, mikä herättää kiinnostusta, ja minkä kautta voidaan toimintaa lähteä sitten kehittämään. Ja tietenkin meitä kiinnostaa, että mistä nämä lukemat syntyy, niin kussakin kohtaa voidaan sitten porautua syvemmälle tähän dataan ihan kampanja- tai päivitystasolle saakka. Toinen näkökulma tähän digitaalisen median dataan on sitten aikajana, jos me voidaan ihan liikkua ajassa taaksepäin tai eteenpäin, voidaan pureutua tänne kampanjadatan yksityiskohtiin, tai sitten nähdään, että mikä päivitys meillä missäkin kohtaa on sitten julkiseksi mennyt. Ja tämä auttaa näkemään sen, että kun mietitään, että minkä takia esimerkiksi tässä kuussa meillä menee paremmin kuin viime kuussa tai vuotta aikaisemmin, niin me pystytään näkemään heti, että kuinka paljon aktiviteetteja meillä on ollut sitten mihinkin asiaan liittyen. Ja täältä löytyy esimerkkinä se, että voidaan pelkästään kaikkien eri kanavien orgaanisten päivitysten dataa tuoda, tai sitten samoin lähteiden sitten mainoskanavia voidaan tuoda yhteen näkymään, niin kaikki nämä täältä sitten käytännössä löytyy. Ja tietysti kustakin kanavasta löytyy sitten paljon yksityiskohtaista dataa, jota sitten visualisoidaan kanavakohtaisesti, ja siitä esimerkkinä nyt vaikka Instagram-kanava, ja tässä käytännössä niin tuodaan ensin suosituimmat julkaisut tietyllä aikavälillä, ja joka tässä kohtaa on mennyt tämän sitoutumisasteen mukaan, haetaan suosituimmat. Sitten nähdään taas samanlainen aikajana kuin tuossa aikaisemmin. Sitten voidaan eritellä kustakin päivityksestä, että kuinka paljon näkyvyyttä se on saanut orgaanisesti, kuinka paljon maksetun mainonnan kautta. Ja sitten joukko muita mittareita, mitä halutaan tästä kanavasta nähdä. Joka kanavasta löytyy oma kokonaisuutensa, joka on välillä aika mittavakin, ja tässä heti nähdään se, että haasteeksi meille tulee, että tiedon määrä on aika nopeasti aika uuvuttava. Ja sen vuoksi idea onkin se, että me pystytään sitten tekemään tällaisia johdon yhteenvetoja, joista nyt esimerkkinä vaikkapa tässä on tämä myynnin yhteenveto
tuodaan muutama tärkeä myyntilukema, graafi ja sitten esimerkiksi listaus siitä, että miten meillä myyntiputki, myyntisuppilo sujuu kaiken kaikkiaan. Niin tämä on yksi näkymä. Ja sitten taas toisaalla me voidaan pureutua niin kuin myyntidatoihin ihan sinne vaikka tuotteeseen saakka sitten, jos se niin kuin fiksuksi nähdään. Ja toisena esimerkkinä asiakaskokemusdata. Otan sinne vähän aikataulua, että saadaan näkyviin, mitä asiakaspalautetta ollaan saatu, minkälaista NPS-kokemusta meillä on kaiken kaikkiaan. Ja sitten tässä samassa näkymässä on myös se äsken mainittu Google Business Profile data, mitä aika monella organisaatiolla voi olla aika paljonkin ilman, että siitä ihan kovin hyvin ollaan edes tietoisia. Se kannattaa kovastikin tsekata. Näiden järjestelmän sisäisten lisäksi tosiaan, niin mikä tahansa näkymä voidaan määritellä niin sanotusti julkiseksi, josta voidaan jakaa sitten sidosryhmille sähköpostilinkkinä tai verkkosivulla. Esimerkkinä Helsingin kaupungin matkailuyksikön tietoikkuna, joka löytyy help.fi-sivulta ja näkyy tässä. Tässä on aluksi matkailun majoitustilastoja, joka matkailupuolella on se olennainen ja tärkeä mittari ja mittaristo kaiken kaikkiaan. Sitten löytyy käsin ylläpidettävää dataa, joka liittyy sitten matkailun taloudelliseen ja työllisyysvaikutuksiin. Tapahtumadata löytyy taas Helsingin kaupungin omasta tapahtumatietokannasta ja sen rajapinnasta. Haetaan vaikka konsertteja sitten, mitä Helsingin seudulla on tänä vuonna tulossa ja viime vuonna ollut. Monenlaista erilaista dataa samaan näkymään saatu, ja täällä perällä vielä sitten löytyy myös verkkosivuanalytiikkaa, joka tulee suoraan sitten verkkosivujärjestelmästä, ja myös sosiaalisen median dataa, niin kuin tuossa jo aikaisemmin nähtiin. Ja tämä on yksi bisneksin vahvuuksista, on nimenomaan tämä datan jakaminen tällä tavalla, mikä aika monessa muussa järjestelmässä sitten nopeasti on aika iso kustannustekijä, ja sen alalta me ollaan kyllä kovastikin vahvoja. Ja kun johtamista puhutaan, niin strategia on semmoinen, joka tietysti yleensä aina on laadittu, mutta se on monesti sitten ehkä jäänyt jonnekin vähän tausta-alalle sen päivittäisen tekemisen näkövinkkelistä. Mutta me on haluttu, että myös strategia voidaan tuoda näkyväksi tänne raportointikokonaisuuteen, jotta me koko ajan ollaan kartalla siitä, että mitä me ollaan päätetty tehdä, ja voidaan se tutkailla, että toteutuuko se meidän strategia sitten halutulla tavalla. Ja tässä esimerkkinä strategian yhteenveto tämmöisenä Canvas-tyyppisenä ratkaisuna, ja täällä alempana sitten dia-esityksenä. Tämä versio on tuosta Canva-järjestelmästä upotettu dia-show, mutta yhtä lailla tähän voi tuoda myös PDF-mallisen dokumentaation. Tämä business model Canvas on varmaan se tunnetuin tämmöinen Canvas-tyyppinen, jota tänne voidaan visualisoida, mutta myös muita tämmöisiä strategiatyökaluja on tuotu tähän lisäksi. Esimerkkinä tässä esimerkiksi tämän Sinisen meren strategiamallin mukainen arvokäyräanalyysi, jossa eri kilpailutekijöiden kautta voidaan sitten benchmarkata omaa yritystä tai omaa tuotetta kilpailijoihin. Tai sitten tämmöinen perinteinen SWOT-analyysi, joka näkyy tässä. Se datan syöttö manuaalisesti tapahtuu sitten tällaisten lomakkeiden kautta, jota voi olla sitten monenlaisia ja moneen tarpeeseen kehitettyjä. Ja käytännössä nämä kentät voidaan sitten määritellä halutulla tavalla ja muokata siinä matkan varrella, jos tarvista on. Dataa voidaan syöttää rivi kerrallaan tässä manuaalisesti, tai sitä voidaan sitten hakea Excelistä ja tuoda isompia eriä sitten kerralla suoraan Excelistä. Aina tämä taulukon data voidaan myös sitten tuoda järjestelmästä takaisin Exceliin ja sitten tehdä sille, mitä siinä kohtaan halutaan. Näiden lisäksi yksi isompia hyötyjä ja etuja bisnessä on sitten sen kyselyominaisuudet, jotka on suoraan tähän järjestelmään myös sitten rakennettu sisälle. Ja siitä syystä, että kun aikanaan tutkittiin markkinoilla olevia vaihtoehtoja, joita on paljon ja tosi laadukkaita sellaisia, mutta ongelma oli se, että niistä sitä dataa saa nyt kuin manuaalisella prosessilla, ja jos halutaan vaikka asiakaskokemusta mitata, se pitää tehdä päivittäin, jolloin datan pitää kulkea päivittäin. Ja nyt vuosikausien kehityksen jälkeen niin nämä työkalut on tosi kattavia ja pystytään toteuttamaan käytännössä minkälaisia kyselyitä tahansa. Yksinkertaisen tämmöisen
työkalun avulla nähdään tuossa, voidaan käyttää asiakkaan omia brändivärejä, tänne voidaan tuoda omat logot, ja sitten vaikka näiden kysymysten järjestä voidaan sitten muuttaa tällä halutulla tavalla, ja tällä tavalla muodostaa sitten uusia kyselyitä. Näiden kyselyiden jakelu tapahtuu tuollaisen linkin kautta. Ne voidaan tehdä niin monella kielellä kuin halutaan, ja tuon linkin lisäksi voidaan sitten ottaa myös tämmöinen upotuskoodi, jolla se voidaan upottaa oman sivuston osaksi, ja se näyttää niin kuin se olisi luonteva osa sitä omaa sivustoa. Ja niin kuin tuolla nähtiin, niin tämä kyselydata voidaan se tuoda Exceliin, tai voidaan hakea Excelistä sen vanhan järjestelmän alkuperäinen data ja tuoda sitä tänne sitten valmiiksi, kun lähdetään tekemään uudenlaisia sitten raportointia tämän kokonaisuuden kautta. Business on erityisen hyödyllinen siinä kohtaa, kun organisaatiolla on useampia toimipisteitä, useampia brändejä, ja halutaan sitten tällaista horisontaalista yhteenvetoa, eli halutaan tietää yksittäisen brändin, yksittäisen yksikön tilanne, mutta sitten myös tehdä yhteenveto ryhmä- tai konsernitasolla, niin sekä noiden kyselyiden että näiden muiden datojen kautta, niin se on yksi parhaimpia ominaisuuksia, mitä meillä tässä kaiken kaikkiaan on. Lisäksi löytyy muun muassa chat-ominaisuus, jolla voidaan organisaation sisällä keskustella sitten asioista, joita täältä raportilta löytyy, mitä ne tarkoittaa, mitä meidän pitäisi tehdä, ja monta muuta yksityiskohtaa, mihin voidaan mielellään palata myöhemmin. Käyttöönotto tapahtuu nopeasti. Käytännössä nämä datalähteet voi itse kytkeä täältä lomakkeen kautta, ja kaikki näkymät, joita tässä olen näyttänyt, voidaan kopioida suoraan käyttöön sillä tavalla, että jos me tänään aamulla kytketään nämä datalähteet, päivän aikana kopioidaan ne näytöt, ensi yönä ajetaan data järjestelmään, ja huomenna sitä voi lähteä sitten jo käyttämään ja katsomaan, että mitä sieltä saadaan irti. Tässä oli tämmöinen pikainen läpikäynti, ja millään sitten näytetään myös syvällisemmin, ja mennään vaikka niihin tekoälyominaisuuksiin sitten myöhemmässä vaiheessa, mutta toivottavasti tämän kautta pääsee vähän jyvälle siitä, että mitä kaikkea meillä tässä on, ja jatketaan keskustelua.